Miten mä saan tuon pysymään tuon pultin tuossa paikoilla. Tosiaan kissan silmiä pitää nyt saada kiinni. Enemmän kuin inhottava operaatio. Mulla menee ristiviiva laaserilla, se ei välttämättä kamerassa näy, mutta menee viiva tuonnepäin ja menee viiva tuonnepäin ja pystyy joka paikka. Mä saan sillä nämä suurin piirtein samalle korkeudelle, mutta no, molemmat on sitten vähän eri suuntaan kallellaan. Sitten kun ei tiedä millä mä saan nämä suoraan ja milloin ne on suorassa, niin pakko kai se on tuolla vatupassilla vaikka vähän kahtoo, että ne on maata myöten sitten ainakin johonkin päin. Nyt se on siis siinä. En kyllä muuta keinoa keksi, millä mä saan suurin piirtein suoraan nuo. Tuo vänköttää nyt pystyyn. Tuo on kohtalainen, mutta ne on siinä. Nyt pitää porata 2 reikää tonne kiinnikkeeseen. Se meni. Tuosta pannaan sinne rikka. Tänne tulee tämmöset sormimutterit. Kun jalakin tuo muovi. Siinäpä ne olisi ne. Penkki pitää panna sitten. Se on ollut uudestaan maalussa, kun sillä oli vähän huono maali siinä penkissä, niin se pitää nyt tuonne taikinan uudestaan paikalle. Pyörii nämä rauvat täällä, nämä liukurauvat. Penkin etäisyyden säätö. Eihän se sinne mene. Koko ajan karkkaa tuo asemointi. Mun pitää käydä tätä ottaa soikeammaksi sorvissa tätä päätä. Tehdä kartio tuo. Isompi kartio. Otan pikkusen tuosta tuommoista pykälää tulee tuo. Vanha tappi. Tuosta otetaan vielä pikkusen pois. Olisi erälläkälläkin voinut tämän tehdä, mutta sorvi on helpompi. Ja nyt siinä on vähän tämmöistä kartioa enempi. Äskehän siinä ei ollut mitään kuin tommonen pikkunen vanha tehaskartio. Nythän se menee. Se on siis siinä. Nyt kun on tää akkupelti tuossa paikallaan ja huonosti entiset tunnukset on paikallaan, niin tähän akkupelttihän tulee tämmönen jännä tämmönen liparekiinnitin. Nämä on mun itse tekemät nämä kiinnittimet. Sain yhden, sanotaan, että jonkunlaisen valokuvan sain vaan tämmöisestä ja sen perusteella on sitten tehnyt nämä. Ne on lakattu kirkaslakalla, kiillotettu tuo pelti tuolla messikiharjalla. Ja sitten mulla on tommonen kumi tuossa, tulee jotain akkupeltiä vasten, niin se estää sen, että ehkä ei niin maalit ruppea hakkautumaan ruman näköiseksi. Ja täällä on sitten jousi tuolla, katsotaan kohta tarkemmin, niin jousi on tuolla kojelauvan alla ja tuonne jouseen pitäisi nyt tämä saada kiinni. Sehän tulisi tuohon noin. Koneita kun kävin silloin kun ostattelin näitä silloin reilu vuosi sitten, niin ei näitä näkynyt missään rattorissa enää tallessa. Ne oli kaikista nakattu mehtään ja siellä oli vaikka minkälaista narua ja rautalankaa sitten tilalla, millä se on pantu tuo akkupelti kiinni.
Ja se, mistä mä sen valokuvan sain, niin siinäkin oli tosiaan itse jouduttu tekemään nuo lipaareet. Mutta edes jonkunlaiset lipaareet on nytten tuossa. Annapa tuo hattu paikalle. Pannaan tuo lippa tonne taaksepäin. Se on vissi kuin kivireikä. Tuleeko sitä kiviä sitten pihaan? Ilmahan pitäisi mennä tuota sisään. Morjesta vaan. Siinä on taas pikkusen osia kiinni, eli kissan silmää ja uudelle maalattua penkkiä kiinni, kun se oli viime kesän maalissa, niin käytännössä maalasin se vielä uudestaan. Ja tuonkin maalasin tosiaan vielä uudestaan. Sitten tuohon äsken tämmäsi jo paikalleen, niin tuolla nyt näkyy tuo jousi tälle lipareelle. Siihen vaan kiinni. Kai se noin siinä on ollut, mutta muoto voi olla ihan väärä, kun en alkuperässä siis nähnyt missään. Selvä homma. Nyt alkaisi olla taas osia kiinni, eli kissan silmää tänne taakse ja tuommoisella ristiviivan laaserilla mä sitä tämmäsin noita heijastimia tuonne. Ne on nyt siellä kiinni. Penkin päällistä ei vielä ole, se on vielä siellä työ alla, mutta se haittaa mitään. Rekisterikilpi on paikallaan, vakuutus on voimassa. Ja aurauskulmat eturenkalle sääjin summan mutikassa tuossa äsken. Niin nyt me voitaisiin lähteä kuule vetämään maantielle ensimmäistä oikeata koeajoa. En ole täällä maantiellä ajanut muuta kuin sen yhden sorttivideo silloin talvella, kun sen moottoreirempaan saan tehtyä ja hätäsähköt jonkunlaiset tehtyä, niin se on ainut maantien huristelu se sorttivideo tällä vehkeellä. Lähdetään nyt vettä asfaltille tuonne vähän parempaa koeajoa ja katsotaan miten nuo renkaat toimii, miten etupyörät vispaa, miten ratti vispaa. Täysiä kierroksiahan sitä ei voi vielä vettää, kun moottorissa on 3 tuntia alle vasta tunteja, eli todella vähän, kun ei ole joutanut oikein sitä pihallakaan tuossa rätkyttämään, kun se on aina jonkun osan takia ollut kassauksessa. Niin se on jäänyt se sisäänajokin vielä tekemättä. Selvä juttu. Lähdetään pihalle. Sitten meinasin, että pitäisikö meidän panna se takakauha kiinni myös nostolaitteisiin ja pikkusen kuorman kanssa kokeilla noita nostolaitteita. Eli se punainen takakauha, minkä mä valmettiin niin kuin vähän vartavasti tein. Niin käyttää sen kiinni tuossa. Vähän niitä katkaisi, kun on täällä piilossa, niin pannaanpa se tuon päähän. Sillä on hyvä kolo päästä tuonne käsiksi, mutta rosvot etiin. Se on hyvä asia. Laakista käy.
Kyllähän se tuo vaihelaatikko melko pahaa ääntä pitää ja perämurikka pitää kans ihan hirveetä ääntä, mutta en tiedä mistä se johtuu. En tiedä onko perän simmaus sitten, tuliko siitä huono, vaikea sanoa, mutta kova ääni on laatikossa. Tekstaan verrattuna esimerkiksi. Lämmöt pysyy yllättävän maltillisena. Se tuossa ruikkasi äsken jäähytinnestä pihalle. Se varmaan tuli sitä ylivuotoputken kautta se ylimäärä neste pois. Sitten hydraulikkapumppu otin päältä poikki, kun mulla oli vahingossa nostolaitteet mennyt ihan yläasentoon, niin se lämmitti sitten öljyä. Huomasin tuossa, kun jalaka on tuo lisäöljysäiliön vieressä, tuo säiliökin rupesi lämpiämään, niin se siitä huomasi sen hydraulikkaöljyn kuumenemista. Eli pumppu jäi tekemään liikaa töitä sinne. Kuumasti paistaa aurinkoa, ihan niinku korottava helle on nyt. Ohjaus toimii tosi hyvin. Ei yhtään vatkaa eikä hajee. Ilman käsiäkin pystyy ajamaan, niin rattori meni suoraan. Eli nuo eturenkaat ja auraskulmat pelaa ihan ok ja simpukka pelaa ihan ok. Tänä katsella, että ei solokeen alle öljyä mistään ulos. Tämä meni aika lämpimäksi tämä pumppu, kun jäi nostolaite yläaseen. Puristellaan vielä vähän aikaa. Vaan niin kuuma keli ja mennä lippalakki lentää päästä, kun polokas on vauhtia, niin on hankala kuvata yhdellä kädellä ohjata ja sitten pitää lakkia olla pelastamassa. Niin kyllä tää johonkin kulkee. Tuo vaihelaatikon ääni on kyllä ihan hirveä. Kakkonen silmään ja synkronointi toimii. Otettapa nuo tapit pois. Se... Pysäytäpä, ota tuo puoli. No. Sehän jakso nousta. Särkyköhän se nyt se meillä sen ottoon? Joo, nyt särky joku. Voi helvet. Vai jäikö tuo? Ei, kääntykö tämä vipu tää? Tämä nää, kokeipa nyt.
Laske. Noin. Nyt. Ei, nyt meillä särky nostolaan. Vai onko se... On se ainakin, kyllä se näyttäisi olevan. Tuo on se pumpu, on se pää. Entä tuolla tuo valinta? Oliko se täällä se valintavipu sille? Sitä ei sieltä ei pääse. Se ei oo siellä kun se on. Perkele, se on hankala se paikka. Ei saata, nyt se joku särky tuo. Niin, sitä ei saa selville kun nostamalla kannen pois. Ja lähtikö sitten joku vaan irti tuolta? No voi helvet. Se niinku se yhden kerran vaan nosti ilmaan ja se oli siinä. Missä soikketa reikkejä vai miten tämä on? Niin, tuossa on tuon kara tuo tunnusta. Niin on, mutta kun se on niin tiukalla tässä tämä. Onko se niinku... Sehän pitäisi kyllä tavallaan nostaa, kun se tapanetaan sisään, kun työntövarsit työntää näin, niin aura painuu syvempään, niin saa silloin näin tekee. Eli auraa pitää nostaa. Se puskee, työntövarsi puskee tätä niin. Tuskin se siitä nyt voi olla kiinni. Sen pitäisi nyt tyhjänä nostaa. Koukkelepa nyt tyhjänä. Onko tämä vappalatteja alla? Ei tapahdu mitään enää. Ei nyt lähti nostamaan. Se kyllä ampuu nyt, se ei lähde. En tiedä, kuuluuko se olla niin tiukalla sitten. Se on aina niin mysteeri tuo työntövarsin tunnustelu. Se on kyllä, että kun niitä ei tiedä miten ne on rakennettu ja sitten on korjaama käsikirja, miten ne saa. Nyt se. Ja nyt siinä ei ole sitä puristusta enää. Ei ole puristusta. Ei sitä tarvitse ottaa pois minun mielestä. Nyt se, oi vittu, nyt se lähti sen jousisään. Voi vittu, se on siellä tuolla holokko on noin kevyesti kiinni. No kokeilla tuolla. Ei vaan saattaa se lähteä joku irti. Joku lähti vipu irti. Niin. Ei se nosta. Yrittää nostaa, hei. Kyllä se lämpiää tuo pumppu, kun yritetään. No se ei ole nyt survonut sitä öljyä. On, kun se on noin lämpö. Siinä on varmaan. Tietenkin kippiliittimeen voisi panna painemittarin kiinni, vaan se on mökillä nyt, mutta... Sitten tuo oli se kippiliittien valintaventtiili, mitä mä yritin tuossa äsken vääntää, mutta se ei.
Joku pääsi nyt varmaan sitten irti tuolta. Se on varmaan täällä joku linkki, joka käyttää sitä käyttöventtiä. Tämähän liikkuu tämä. Se akseli liikkuu. Akseli liikkuu. No joo, siinäpä vähän appikoikas rassattiin tuota romua ja tosiaan se kauhan peränlaatu eli kuorman lisääminen oli siinä se yksi tavoite ja läiskättiin kauhan perään, niin hävisi nostolaitteen toiminta ihan totaalisesti. Pikkusen se yrittää pilikkiä ylös, mutta eipä sen nostamaan. Vetovastustunnustelijan tuo jousi vapautettiin kokonaan irti, ei muuttanut tilannetta yhtään. Ja näitä vipuja täällä rassasin moneen kertaan tätä laskunopeus, onko tuo se säätövipu vai mikä tuo oli, ei vaikutusta. Sitten täällä on se toinen vipu, millä valitaan, kun se nyt se ulkoinen hydrauliikka tulee kippiventtiilille. Sitä vääntelin suuntaan toiseen, ei vaikutusta. Eli se kuorman lisääminen läsäytti tuon nostolaitteen, että se ei pelaa ollenkaan. Sitä ennen se pelasi tosi hyvin, tosi tarkasti nosteli. Mutta ei enää. Painemittari on mökillä, en pääse nyt mittaan hydrauliikan paineita, eli minkälaista painetta se pukkaa sinne. Ja sitten toinen analyysi, onko öljyä liian vähän. Eli nyt pitää tehdä seuraavaksi mitata paine. Jos siellä ei ole minkäänlaista painetta, niin sitten lisätään öljyä, mitataan uudestaan paine. Onko sillä mitään vaikutusta? Jos ei ole, niin sitten nostolaitekansi menee purkuun. Eli tuolta pääsi joku vimpstaakkeli irti sisältä. Siinä ei paljon vaihtoehtoja sitten ole, mutta ensin paineen mittaus ja öljyn lisäys. Mutta saa heittää kommentti. Mutta siellä oli vähän koeajua maantiellä. Ohjaus toimi tosi hyvin. Vaihelaatikko tietenkin vollottaa ja perä vollottaa aika rajusti. En tiedä onko normaalia. Tuossa kun appiukko kävi ajelle tiellä, niin se ääni on vähän semmoinen kuin laimeempi, mitä tällä niin kuin kameran kautta kuultuna. Eli ei ole silleenkään pahan kuulonen. Ehkä sittenkään, jos tälleen niin kuin sivusta kuuntelee. Siinäpä se. Saa nähdä, miten kävi Oulahten messut. Pääsee sinne ollenkaan, jos nostolaite heitti pelaamusta, mutta sitä pitää tästä paineen mittausta ja öljymäärän juttua tutkia seuraavaksi. Mutta muuten ajaminen oli ihan ok, kulkee hyvin, jarrut pelaa, kaikki pelaa, vaihteet vaihtuu, ottaa kierroksia, ohjaus on hyvä, se menee suoraan tiellä. Eli silloin niin kuin tiellä on hyvä ajaa, ei siinä mitään. Jes, selvä homma. Jatketaan tästä. Siinä oli vähän pientä draamaakin tuli tähän, eli remonttia. Onko vai eikö, en tiedä. Pitää tulla mökiltä juhannuksena se painemittari. Saa heittää kommenttia. Se on moro.